Ensimmäinen äänitys, mikä täällä on tehty, niin on Fredin Roskisdykkarin blues. Tai kun se on Roskisdykkarin balladi itse asiassa, sen oikea nimi. Tämä talo rakennettiin vuonna 1965 ja hommahan lähti silloin liikkeelle siten, että yläkerrassa oli studio ja tässä alakerrassa oli vinyylipuristamo. Eli täällä, ja myös kaivertamo oli tässä, että täällä pystyttiin tekemään niin kuin musiikkia alusta loppuun. Ja tämä Finvox hän sai alkunsa jo vuonna 1964, kun tätä ruvettiin rakentamaan. Ja Leo Show'n silloinen toimitusjohtaja Kurt Juuranto niin sai sen idean, koska Suomessa ei ollut tämmöisiä niin kuin rakennettuja studioita muuta kuin Yleisradiolla, että tämä Finvox oli ensimmäinen tämmöinen niin kuin studioksi rakennettu talo tai kaupallinen yritys, että äänityksiä siihen mennessä oli tehty kaiken maailman voimistelusaleissa ja vuonna 1967 hän sitten tätä taloa laajennettiin tohon suuntaan ja rakennettiin B-studio ja C-studio ja mitä siellä kaikkea sitten tulikaan myöhemmin, mutta tosiaan tästä tämä kaikki lähti liikkeelle vuonna 1965. Meidän tehtävämme on niin kuin auttaa asiakasta. Ja se tarkoittaa sitä, että kun tänne tulee ihminen, jolla on biisi tai jotain, jota pitää tehdä, niin me pyritään antamaan oma ammattitaitomme ja laitteemme ja kaikki sitten heidän käyttöönsä niin, että siitä lopputuloksesta tulee mahdollisimman semmoinen kuin asiakas sitä on ajatellut. Ja monesti me pystytään siinä olemaan niin kuin isossa osassa, koska tämä tekniikka, sillä pystytään tekemään paljon, mutta se voidaan myös joutua väärille raiteille. Mutta silloin kun me osataan oikeilla tavoilla auttaa artistia, säveltäjää, yleensä sitten biisintekijää saavuttamaan sen, mitä he tavoittelee, niin silloin me ollaan onnistuttu. Nyt tämän yli 50 vuoden aikana tehty musiikkia ihan laidasta laitaan ja kullakin aikakaudella on ollut sitten ne suosikit ja huippuhetkensä ja todella niin silloin 60-luvulla niin oli paljon iskelmää, mutta sitten alkoi tämä Love Records-kausi jo liikkeelle eli tuli Blues Sectionit ja tämmöiset, jotka kaikki äänitettiin täällä ja 70-luku kun tuli niin oli sitten Wigwamia, tasavallan presidenttiä ja tämmöistä. Ja sit kun lähestyttiin 80-lukua, sitten tuli uusi aalto, punk ja muut, ja tuli Pelle Miljoonat ja muut. Ja 80-lukuhan oli sitten hyvinkin vilkasta kautta, että siellä oli Tuomari Nurmiot ja Rauli Beddingsomerioet ja Topi Sorsakosket ja muut. Ja J. Karjalainen tuli mukaan silloin kuvioihin. Ja vuosikymmenet on vaihtunut ja aina kunkin ajanjakson niin kuin highlightit on monesti kyllä äänitetty täällä Finvoxissa. Iso B-studio on niin kuin oikeastaan vain ihan äänityskäytössä. Sitten A- ja C-studio on enemmän niin kuin miksausstudioita. Tämä F-studio on miksausstudio, mutta täällä pystytään myös äänittämään. Eli tämä on vähän tämmöinen monikäyttöstudio. Sitten meillä on kaksi masterointistudioa. Ja sitten on yksi studio, joka on pelkästään elokuva-ääneen, missä tehdään sitten kaikkea muuta äänisuunnittelua kuin musiikkia. Ja sitten meillä on vielä tuo E-studio, jota pystytään sitten käyttämään sekä niin kuin tässä elokuva-äänessä että siis niin kuin päälle sointoissa ja editoinnissa. Että kyllä täältä löytyy niin kuin joka lähtöön. Okei, nyt ollaan täällä Finvoxin B-studiossa ja tää on meidän vanhin toiminnassa oleva yksikkö ja tää on rakennettu vuonna 1967 sitä ihan ensimmäistä studioa, A-studio, joka oli ton seinän takana, joka oli 1965 rakennettu. Sitä ei enää siinä muodossa ole, mutta tää on todella 1967 tehty ja täällä on aika paljon originaalia, niin kuin esimerkiksi originaalilattia, joka on tuuman paksusta jotain Afrikasta tuotua puuta, nykyään maksaisi omaisuuden. Ja tämä huone
huokuu historiaa. Tässä on tehty todella paljon. Muun muassa Pelle Miljoonan moottoritie on kuuma, on äänitetty tässä studiossa. Ja silloin näitä kahta huonetta ei ollut silloin. Tässä oli pikkusen eri rakenne. Ja tässähän tilaa meillä on parisen sataa neliöä ja pikkusen eri akustiikkaa on. Tämä puoli on selkeästi kuivempi. Ja täällä on ihan vaan diffuusorit katossa, mutta ei mitään demppausta. Monet rumpalit tykkää soittaa tässä paikassa, kun täältä tulee mukavasti takaisin. Ja tämä tila on niinku rumpujen äänitykseen loistavaa, että ja tämän huoneen soundi kyllä kuuluu monilta levyiltä, että huomaa, että onpas Finvoxissa äänitetty, kun kuulostaa niin hyvältä. Täällä on vielä, mä näytän tässä näitä elementtejä seinällä. Nämäkin on ihan originaaleja, tähän on kangas kyllä uusittu, että silloin kun tämä aloitti toimintansa, niin tämähän oli yksi iso huone. Ja sitten seinillä oli tämmöisiä elementtejä, joilla sitten pystyttiin vähän jälkikaiuntaa sitten muuttamaan, käännetäänkö pehmeä puoli vai kova puoli esiin. Silloinhan raitoja ei muistaakseni, tai ei ollut kuin 4 raitaa ja kaikki melkein tehtiin livenä. Laulut ehkä sitten päälle, mutta ajat on siitä aika paljon muuttuneet. Tämä on tämä B-studion tarkkaamo, joka itse asiassa viime kesänä remontoitiin. Ja tässä on meillä tämä SSL:n pöytä, Neven, Apin, Urein. Monia preamppeja on täällä valittavissa ja Pro Tools-järjestelmä ja myös analoginen nauhuri, jos asiakas haluaa käyttää. Ja kyllä sitä aina silloin tällöin käytetäänkin. Ja Genellekin 8050 plus 7070 suppari tuolla. En muista ihan tarkkaan, mutta ne oli ne 10-19 biampit. Niitä meille tuli tänne aluksi, niin kun, että niitä otettiin tähän lähikenttämonitoreiksi. Mutta oikeastaan sitten, kun tuli 10-31, niin se oli semmoinen, joka niin kun, tavallaan räjäytti potin, että ne kuulosti niin hyvältä ja kaikki halusi niitä. Ja siinä samalla tapahtui se, että ruvettiinkin paljon preferoimaan sitä, että kaiuttimet on kohtuullisen lähellä. Ja 10-31 meillä taisi olla joka studiossa semmoiset silloin ja 30-siäkin taisi olla. Mutta sitten kun tämä 8000-sarja rupesi tulemaan, niin oikeastaan ollaan sitten niin kuin vaihdettu niihin ja nyt sitten heti kun rupesi tulemaan näitä DSP-malleja, niin niitä meillä on nyt 4 studiossa on DSP-sarjan kaiuttimia. Tai itse asiassa 5, että jo valtaosassa. Ne päätökset, mitä täällä tehdään, niin ne perustuu siihen kuulohavaintoon. Ja jos se kuulohavainto on oikein, niin silloin sä teet oikeita päätöksiä. Että jos sulla kaiuttimissa on vääristymiä, niin sä niin kun sit rupeat korjailemaan niitä, mitä ei pitäisi. Joskus, että joskus sä teet ihan turhaa työtä, jos kuuntelet huonolla kaiuttimilla tai teet niin kun ihan vääriä ratkaisuja. Että kyllä se on todella niin kun tärkeä, että se puoli on sillä lailla kunnossa ja sillä lailla, että siihen voi luottaa. Ja itse ainakin olen sen huomannut, että sitten kun joku itse tekemä biisi tulee radiosta ja se kuulostaa hyvältä, niin sitten aina tietää, että on onnistunut. Kyllähän tässä kaiutin puolella on menty kanssa aika lailla eteenpäin ja se, että DSP on tullut vielä kaiuttimiin, niin lisäsi niin kuin vielä sitä tarkkuutta, millä pystytään monitoroimaan ja pystytään se taajuusvaste sitten niin kuin tasaamaan entisestään. Ja vaikka esimerkiksi tämän 8000 kun ne analogikaiuttimissakin oli jo aika hyvät säädöt, mutta kyllä tällä DSP:llä pystytään vielä sitten niin kuin räätälöimään se niin kuin todella hyväksi, että bassovaste saadaan niin kuin älyttömän tasaiseksi ja sitten ne päätökset, mitä täällä tehdään, niin on entistä tarkempia. Ja se on sillain niin kuin kiva sitten asiakkaallekin, kun asiakas täällä ei tarvitse mitään selitellä, että nyt mä laitan tätä vähän niin kuin yli, koska sit oikeesti se onkin hyvä. Että siis historia on pitkä, mutta kyllä se innostus musiikkiin lapsena jo tuli ja samoin oli niin kuin kaikesta tekniikasta
innostunut ja itse soitin, aloitin klassisen pianonsoiton jo nuorena, mutta se sitten vaihtui tuossa 12-vuotiaana kitaraan ja ensimmäisen oman nauhurin taisin saada samoihin aikoihin ja siitähän se lähti, mutta sitten tulin opiskelemaan niin kuin elektroniikkaa ja akustiikkaa ja siitä sitten vuonna 79 tulin tänne töihin ja ensi syksynä tulee 37 vuotta täyteen. Jos ensiksi mennään niin kuin näihin niin kuin henkilökohtaisiin ominaisuuksiin, niin kyllä siinä niin kuin täytyy olla kolme asiaa kunnossa. Eli pitää olla tämä niin kuin musiikillinen lahjakkuus, tekninen lahjakkuus plus sitten nämä sosiaaliset taidot. Ne kolme asiaa kun on kunnossa, niin sitten sulla on niin kuin, mahdollisuus työskennellä artistien kanssa, jotka monesti on hyvin erilaisia ja saattavat olla hyvin omalaatuisiakin joskus. Ja jokaisen kanssa pitää tulla hyvin toimeen ja osata lukea heidän ajatuksensa. Näin teknisessä mielessähän, sitten jos ajatellaan tätä, mitä ympäristöä meitä täällä on, niin tärkeimmät työkalut on tietysti itse nämä tallennuslaitteet plus monitorointi. Eli se, että me kuullaan oikeasti se, mitä siellä on. Ja se on entistä tärkeämpää nykyään, kun se leviää sitten se musiikki sinne sun tänne ja sitä kuunnellaan mitä erilaisimmissa ympäristöissä, niin se on hyvin tärkeää, että se monitorointi tehdään niin kuin neutraalissa ympäristössä ja semmoisilla monitoreilla, jotka toistaa sen niin kuin värittämättä. Nyt jos katsoo, mitä 15 vuotta sitten oli, niin varmaan niin kuin tekniikka muuttuu, osa asioista pysyy samanlaisena. Varmaan taltiointitekniikka menee edelleen eteenpäin, mutta varmaan laulaja edelleen laulaa mikrofoniin ja se taltioidaan, millä se sitten taltioidaankin, mutta tämän 37 vuoden aikana niin itse tämä niin kuin soitto ja laulu ja muuta ja se tapahtuma, niin sehän ei oikeastaan muuttunut, mutta kaikki tämä tekniikka ja muu on niin kuin muuttunut, mutta se itse perusasia varmaan kyllä pysyy. Se hyvä biisi on se kaiken A ja O, että sieltä se lähtee, mutta aina kysytäänkin, että mikä se hyvän soundin salaisuus on, niin se lähtee sieltä, että on ensiksi hyvä biisi.